Hey, Professor. You're looking lovely as ever. Are you working today? You gotta take a day sometime. Get out in the world and have some fun. Jaa, mä saavuin just jengen kanssa treenaamasti, joten... Mutta en mä pysty ottaa koskaan. Aw, come on, Professor. Let me buy you something to eat. Relax for a couple hours at least. What are you after? What? I can't invite my professor to dinner without it being a scam? okay, fine. You got me. I need to ask a favor, and I wanted a way to work up the courage to ask you. No, for once, it's not about a girl. There are thieves in my family's territory. I was wondering if you'd go with me to drive them off. You remember the thief leader you fought at Conan Tower, yeah? Yes, Miquelon. He was the oldest son of House Gautier. What's left of his band of thieves is causing trouble in Gautier territory. My father has asked me to come home and put down those murderous jerks. But he's asked for me to come alone. No knights, no backup of any sort. That's crazy, right? Because he thinks he'd lose face asking the church for help. I don't know. He could have asked another trusted house to send troops, but he only asked me. And the way my father is, he probably has some other motive that I'll never know. Maybe he just wants me to get some more experience in battle. A crazy way to suggest it, though. Anyway, I'm not going alone, no matter what he asks. I'm going to ask some of the others in our class to help too. But none of us have your experience. If you'd come with us, I'd be grateful. Lähdetään auttamaan nyt sitten tätä sun hämmen... Mut jo, hei, hyvä, että pyysit kuitenkin apua, että joku järkevä täällä koulussa nähtävästi pyörii, ei kun luostarissa. Mennään avustamaan. Great! I'll talk to the others and see who's in. Thanks, Professor. Ooh, replenish 5 battalions for 183. Ehkä joo, siinä susijengin sulkeisessa. Long story short, sain melkein sen kaiken, mitä mä halusin saada. Mut joo, battalion sit näyttävästi, jos jollakin loppuu battalionit, niin se peli huomattaa sit saman tien, ettei tarvii muistaa kapatorilleena mennä. Ja nyt mä hoidin sen sitten tässä pois alta. Mutta ehkä tärkeimmät, mitä siellä tapahtuu sillain niinku tähän. Ensinnäkin mä otan tuolta noin pois penkiltä. Katon paremmin mukaan noin. Reclassi, koska Mersu meni ja otti sitten itsellensä tuon Master Magein. Se on tuon bishopi sitten. I'll put my best foot forward. You have no other choice, my dear. Items. Joo, mä vaihdoin myös tuon Camillan Priestiin, koska se oli... No, siis tiifi oli jo masteroitu. Ja tässä tapauksessa... Priestikin kanssa sain muutaman bojon. En mä siellä kauheasti tappanut, mä en yhtään tappanut, mutta... Priestillä on hyvä, että pääsee hiilaamaan. Sword of Creator pitää itse asiassa parantaa, niin kun mä lähden... Mitä ikinä lukutaistelussa tapahtuu. Titans. Joo, mä tarvin noin Trade Secret pois, Brilliuni. Trade Secretit pois. Kuinka paljon mulla on Trade Secret tehnyt? 5. Ehkä mä voin vetää pärjään vielä sen yhden missionin, mikä siellä on odottamassa. Muutahan tää nyt ei oo oikeastaan. Ei. Abilities. Mersu, koska sä menit masteroimaan, niin tää on paritettavasti parempi kuin toi. Saat nyt... Toisaalta se tarvii reasonia niin paljon enää, joten tää menee näin. Ja Miracle pitäis olla prioritize. Tänne periaatteessa sulla on magicki aivan järkyttävän hyvä. Tuolla on hyvä mennä.
Sulla ei ole mitään odottamassa, sä et ollut edes mukana. Sulla ei ole mitään, sä et saanut mitään järkevää, et. Et saanut mitään järkevää ja et ehtinyt. Mut joo, 20 meni yllättävän nätisti. Itemsi ei mitään, mut miltä näyttää tää kartta? Sylvain. Ah, me ollaan Kingdomis. Vargasis. Eikä meillä on yllättävän iso kartta nyt käytössä The Forgotten Man. Thief Leader. Eikä tää on se yksi puolikas, missä me yleensä seikkaillaan. Eikä nyt pystyn, nyt mä aloitan täältä vastakkaisesta kulmasta. Thief Leader. Ja näillä on ihan pirusti tavarat. Short Spear, Goddess Ring, Speed Me, Magic Stuff. Mage Drop, mut niinku Short Spear on Javelinin parempi versio, se on hyvä. Goddess Ring, Endowed by the Goddess Divine, restores HP each turn, ja nostaa lakki. Mies mä vielä kans. Elikkä tässä oikeastaan mä ehkä yritän täällä varastaa noi tuolta ekana. Alright, keikä mä haluan mukaan? Okei, Dima, sä oot niin lähellä. Niin lähellä replassaamista. Kuusi tappelua. Et joo, sä oot mukana. Dima, sä oot mukana. Ingridi, sä oot mukana. Ashe, sä oot 19, sä oot mukana. Anette. Mene varfeori, nää. Laini, sä oot mukana. The Dew, sä oot mukana. Felix, sä oot mukana. Anna, mä haluan, koska noin lähellä level upia, niin mä haluan, että sä oot mukana. Ja periaatteessa mä voisin ottaa Mersu, mutta Mersu sai tossa todella paljon takka tossa äskeisessä. Ja mun on... Ehkä tässä tapauksessa on hyvä ottaa, jos Catherine juoksee... Tässä Shamiri voisi juosta sitten seuraavasta. Koska tekin tarvitte pikkasen jotain. Ettei teitäkään saa ihan unohtaa. Okei, okay, supportit. Happy. Joo, toi on B. Hyvä, noin vähän kans odotin. Ihan jää yksin ja jotta toi Diman kanssa seikkailu ei mennyt ihan ei Konstantin pakko olla mukana, koska mä haluan sulle ton Masteronin kanssa. Konstantin ei ole mitään muuta kuin siinä. Et ette ole vielä B:llä. Ette ole vielä B:llä. Tää on ihan ok. Jos mä sullekin haluu sitten jotain, jos sä oot mukana tällä tavalla, niin... Items, ota sitten joku... Vaikka Iron Max. Items, Equip. Niin saat sitten Iron Axe jotain bonareita. Toiset sulle pitäis olla Training Axe. Koska mä en halua, että
Niin, et sä pysty tehdä mitään parempaa. Ihan ok, ihan ok. Okei, okay, Anna, sä oot vai... Ehkä mä voin sittenkin kans miettiä tässä. Blacksmith, repair. Mä en vielä Sword of Creatoria paranna, koska Sword of Creatoria on parempi odottaa pikkasen myöhemmin. Dancerina sä oot ihan fine. Iron Bow on ihan ok nyt nostaa. Thanks a bunch. Steel Axe pitäis varmaan mieluummin parantaa plus ykköseen. Toi on fine. No, fine. Noi on fine. Ja itseasiassa nyt kun voi muistaa, niin saat ton paremmaks. Toi pitää päivä. Joo. Blacksmith Forge. Mikä on steelin? Se nostaa vaan attackia. Silveri olisi tuolla paremmin, mutta sä et pysty käyttää steelia. Sitten sulla oli... Iron Axe. Sulla Iron Bow. Sulla voisi olla Venom Blow. Oh! Mä pidän ton mielessä seuraavaan battleen liittyen. Toi oli itse siisti ajatus. Ja item shop unohdin täysin. Trade Secret Shoes of the Wind. Ah, permanently. Nostaa yöllä. Noit pitää ehkä jossain vaiheessa käyttää. Is that the one? Thanks a bunch. Is that the one? Yes. Thanks a bunch. Koska se, minkä mä unohdin, oli se, että unohdin pyytää assistanssia tähän. Minkä takia mä nyt mietin kans. Että no mä sanon sen varmaan myöhemmin taas, kun mulla on, sit kun mä vedän tän, eikö se kolmas viikko sen sijaan, että mä vetäisin seminaariin. Ehkä mä eksploraan ja haen nopeasti sen avustuksen, että mä saan sen viimeiseen lukutaisteluun mukaan, että se on kuitenkin crucial mun ajatuksen kannalta. Item shoppi buy. Mä tarviin advanced kuitenkin, aina kun on mahdollista. Is that the one? Ja sitten steel shieldi, aina kun on mahdollista. Toistaiseksi. Hyvä, inventory, items. Margarine, iron, steel löytyy, silver, hyvä, steel, talisman, iron, steel. Items, iron, trade, steel, items, iron, trade. Steel. Joo. Items. Iron. Trade. Steel. Ne väitellen ei ole jää sitten noita steelejä, niin... Ei itse tässä tapauksessa voi nyt vihdoin viimein... Koska mä en tarvii Iron Shieldiin mihinkään enää. Näitä Iron Shieldejä, jotka on ottamassa täällä. Healing Steps, mä... Missä on Iron Shieldit? Tuossa. Hyvä. Come back soon. Sitten. Joo, Dima. Ingridi voi olla tässä. Dima. Tuu tänne.
Ashen KB, Felixin KB, Mersut B, Tarkis kans. Okei. Okay. Itse asiassa neljä, jotka tarvii B:tä Diman kanssa. Felix, Ashe, Ingrid, Lane, Katrine. Okei, okay, Katrine, Lane, Ingrid. Ja Ashe. Mitä mä just saan? Hyvä, että mä kiinnitän huomioon, kun musta on ääni. Koska äänet on jo B, eikä tässä tapauksessa. YK. YKK. Ai niin, Ingrid puuttuu. Ingrid puuttuu, hyvä. Ei itse asiassa ole hyväkin kans, koska tuolla on mä Jooskari ampuja, joten siinä ei tarvii lentäjiä yhtään. Te lentäjät voitte sitten... Mikä tässä on tehtävä tarkoituksena? Root the enemy, eli kun tää vaan saada vihollisesti kiinni mitään muuta. Tota, Sylvain, The Duo, The Duo. Mä en sit jo, The Duo ja Felix vois olla ihan hyvin tossa alhaalla, mut... Näin. Te kolme menette tähän suuntaan. Te kolme menette tohon suuntaan. Te kolme menette tohon suuntaan. Itemit on näyttää hyvältä. Item, sä et vieläkään pysty käyttämään Lenin's Wallin. No kohta pystyt, mä tiedän. Sulla ei mitään täällä odottamassa. Ei. Thunder. Noin. Sulla ei mitään täällä. Ei. Ei brass strike. Okei. Okay. Toani on sinä. No se on smashi. Battalionssi. Sä et tarviikaan mitään. Fighting spiritti. Joo. Sä et tarvii mitään. Sä et tarvii mitään. Mistä tuli mieleen, että mun pitäis kattoo varmaan uusia battalioneita on jossain välistä. Mutta keksi, miten mä saan sulle Ei. Kyllä mä treenaan sulle myöhemmin sitten. Authorities. Tämä pitäisi olla ihan fine. Koska nämä on 13 levelejä. Joo, ei kyllä mä pärjään. Kyllä mä pärjään totte. Kova levelisiä. Lähetään nyt liikkeelle vihdoin. Okay, we've got the thieves covered on both sides. Some of the thieves are still carrying what they stole. So we have a chance to get it back. Gotta be careful though. They'll run off faster than a nobleman's daughter if we just rush in. Target the strongholds to cut off their escape routes. Thank you for the imaginary. Eikä tässä tapauksessa
jos te kolme liikutte tähän suuntaan, että myös liikutte tänne, joten silloin se tarkoittaa sitä, että te kolme liikutte, te viisi liikutte tuonne suuntaan. Alright. What should I do? Sillä ei vieläkään. I'm on it. No Constance again. Ja ei, mä en halua. Stay focused. Nyt tässä tapauksessa, koska voi olla vahinko, että te jossain vaiheessa iskette. Voi olla vahinko, että te jossain vaiheessa iskette. Items, niin ekana otetaan nuo varat täyttäen ja vaan. Me otetaan varmuudivarat. Mun on helpoita laittaa sut hiekkäämään dancerinä. Tough, so obvious. My father is offering a reward for every thief and rogue we take out. The more you beat, the more you get. Ooh. Just remember, you gotta take them down fast. They'll bolt as soon as they're hurt. Take the strongholds and we cut off their escape route. No okei, toi oli hyvä tietää. As soon as they are hurt. Wasn't with you. Knew you could do it. It's over. Yeah. Yeah. That is that. Ja sieltä tuli se Fighter Master skill. Se jäi toi lähelle. I still need to grow. Yet you need to still grow indeed. Se jäi noin lähelle, noin lähelle. Come on. Alright, sitten tänne suuntaan. Ai ai. Säkin varmaan tiputat ton entuun. Me tiputa ihan puhtaan. 21. Nosferatu, Miasma, 426, okei. Okay. Here goes! Tää et pysty ottaa kattos. Liikutteko te oikeesti? Mikä itemi sulla on? Wait ja... Rally. Sorry.
Selvi mulle kohta paljon iskettekö te oikeesti vai ette. Sitten mä liikun tänne suuntaan. I'll cut through. Ready. I'll crush them all. Let us away. Miksei. Javelinit whip. I'll give it my all. Luotan siihen, että jäät kuitenkin eloon jollain konsti. Sitten nytkin levelillä 19. Nää kyllä te liikutte tuon kintaan, okei. Se olisi ollut kiva, jos olisi mennyt ohi, mutta no. Is that all? Tässä vaiheessa... Not going to happen. Dima, sä oot niin overlevel tähän kanssa. I will get stronger yet. Case in point. Over already. Itseasiassa mistä tuli mieleen, Dima sä oot overlevel. Dima sä oot overlevel, mulla on 10 näin. Mua ei haittaa ajatus. Et Dima sä liikut tohon. Items, unequipped. Toi ei kyllä haittaa yhtään. Sitten joo, se menee tuohon. Se menee tuohon. Se menee tuohon. Itse asiassa meistä...
Tämä on mielenkiintoista matikkaa, mutta okei. Mä nyt luotin, että tuo Javelin olisi auttanut tuohon, mutta ei nähtävästi. Jäli. Thank you. Näin. Koska Dimalla on kuitenkin... joo, pikapelataan näitä. Koska Dima on niin overlevel, että mä hyödyn pelkkää A-ta painamalla. No okei, Dima overlevelissä voi hyödyttää tätä mun pikakelaa. Mutta tietysti kans mä näen, että jos tää kummasti... Ehkä se nyt on syystä, kun toi Annette ei iske. Ja Felix ei iske, niin sen takia tuolta ei tuu support levelle. Eikä tässä tapauksessa, mitä mä nyt ymmärrän, mitä mä näen, että ne on iskemässä kuitenkin mun kimppu. Että se on parempi lähteä täältä ympyrää puhdistamaan keskelle päin. No on hyvä. Eikä Dima pystyy toimii ihan hyvin. Houkuttimena. Näin, alright. Stay focused. What should I do? Yksi prosentti tähän nolla. As expected. Hyvä, mä luvaan, että toi tää sulkeutuu. Come on it. Fastest possible. Ja sä teet nolla. Hey, I know that face. You're the boss's little bro, right? I'm sorry to say it, but yeah, I'm his brother. And he's led you into a bad spot. Anyway, your boss is dead. So this is your chance to disband this little thief gang of yours. Ooh. Quiet, fool. You think I have any other choice but to be a thief? Well, it's probably on me for making such a stupid request. Se oli kyllä aika mielenkiintoinen outcome. Teille ei ihan riitä nappula tonne asti. Ei. Miten paljon tää nyt sitten... YKK46 pystyt palaa takas. Ja Javelinilla ei ole mitään... Aha, mutta sä voit mennä tohonkin suoraan vaikuttaa. YKK46. Tää sitten on YK... Attack, Training Sword. Okei. Okay. Se olisi tulla lähemmäksi.
Joo, se on tulla lailla. Eikä tarkoituksena vaan saada sulle masteroituu toi Cavalieri ja sit sen jälkeen mä voin tehdä jotain muutakin tuolla. Eikö tuolla. Ai ai! Sä tarvit levelin 20. No itse asiassa mä haluun. Attack sword. See ya. Siinä menee hetken aikaa. I'll go. Nosferatu. Tappaa. Here goes. No joo, menkö, et Nosferatu, sä nyt oot priisti, jota sä tarvit Fight Magic, kiitos niin kivan määrän. Oh, thank goodness. Ja bataljon, okei. Okei, sä et sano mitään. Assist heal. Oh, super grateful. Hyvä. Mitä mulla on sitten täällä odottamassa? Sä et oo karkuun. So obvious. Not so fast. It's all becoming clearer. Defensive tactics, ei nyt. Se mitä kaipas, mutta okei. Hyvä, Sylveini. Sitten attack. I'm not sticking around here to get slaughtered by a bunch of stuck-up jerks like you. Mielenkiintoista, että sä... No joo, eka isken miakalla kuitenkin. So obvious. Not so fast. Et saat sitä kautta itelles. Sword bojoi. Attack Nosferatu. Älä critical hittää. Don't show. Allow me to demonstrate. Kiitti. Ei tarvii demonstroida nyt sen enempää. Noi on kyllä. Niin mä haluun testaa itseasiassa. Tää on mulle kans kokeilla. Vaikka jos mä annan sulle nyt training action täks taisteluks. Sit sä hyökkäät tota kautta. Joo, se on tosta aksesta kiinni.
Joka päivä oppii uutta. No, eipä se mitään. Ah, se laski ton kierrokseksi kans. Mun olis tehty noin vaan. Antaa olla, se on sit seuraava kierroksen yritys. On equip. Ja voitto ottaa, se et näytettäis mitään. Koska mä yritän miettiä, jos mä olisin liikuttanut sut tohon, niin Flame mä olisin voinut liikuttaa tohon. Sitä mä nyt tässä yritän miettiä. Ja olisiko se sitten auttanut tossa, mut mulla ei oo mitään. Onks sulla swap? Sulla on show. Show. Wait. I'll give it my all. Se ei riitä tossa. Nyt sä et voi repositionaa myöskään. Ellei sä heitä sitä tuonne toiselle puolelle. Oh! Oh! Siit tulee nätin näköistä. Okei, katsotaan onnistuuks toi. Shop. Join. Nyt se iski Dima. Mä oon laskenut tuon varaa lankaa. Elikkä sinä, tuot katolla, siinä on Ashe, Combat Arts, Reposition, sinä, lennät se toiselle puolelle taloon. Wait. Noin, se oli hauskaa se. Ja nyt se pitäisi riittää ainakin tohon, ei välttämättä tohon. Mut ei, better that than nothing. Ja sä sitten voit ampua tuon alas tämän kierroksen jälkeen. Ketkä ei liikkunut te? Ai ai! Here goes! Sä isket nollaa. Sä isket 5, okei. Tuo on wall. Tuo supporti niin as high as possible, joten... Aa. Ah, niin kuin se on miekka. Mutta ne jättää jouskelle. No ainakin kutsuit nuo lähemmäksi. Se on
Se on muutama pojo enää jäljellä. Hyvä. No oikeastaan tää kierros riitti siihen. Level 22. Hyvä dydyy. Hyvä dydyy. I will handle whatever comes. Ja siinä se Master Cavalier on Desperation. Nice. I'm on it. What should I do? Tuo on 4 Nosferatua jäljellä. Ongelma on vähän siinä, että kun sä saat healthia tarpeeksi takaisin. Sword Dancingilla. Pysäätä toimittaisesti tästä. Access. Whoops. Oh well. Oh well. Ehkä mikään paras level up, mutta... Okay, that'll do it. This exit route is blocked off. Very good. Now let's keep cool and take out the other strongholds. Stay focused. Ja mun on liikutettava tohon. Jotta sä et vahingossakaan ota tätä strongholdia. Ei siinä, kun se nostaa defensea kaikkea muuta. Se on siinä mielestä... Not good, not good. Ja sä et enää iske. Miks et enää iske? Selvii mulle myöhemmin. Täällä vastaavasti. Items, otan nyt toi Training Max käyttöön. Attack, Training Bow. Vaan. Let us away. Jos sä isket tuohon. Is that all? I will get stronger yet. Todennäköisesti level up on. Ottaa itemi pois, eli mun on ehkä... Okei, tää kelpaa mulle. Armor Slayeri. Älä critical hittaa. Ingrid, on kiva. Älä critical hittaa. Älä critical hittaa. Älä critical hittaa. That's it. Too slow. Recovery Lord. Hoa, monoliks on tolla. Älä kriitipa vittaa vielä. Hyvä kiinni.
all my strength. 6 teette vuo 8 pro 15. No! No hoops. No hoops. Okei, Flame, sä otit ehkä vähän liikaa nytte. Itelles tässä, mutta kelvo tuon. Yes. Nyt sulla on... Nyt sä pystyt ottaa pikkasen kovempia. Se on yksi Nosferatu jäljellä. Tossa on, okei, tema on ihan täysin. Vaihdat itemin box. Sä et siitäkään pysty tosi iskeen mitään. Mä olen semmonen kutina, että te ootte tuossa tänne suuntaan. Joten mä houkuttelen teidät lähemmäs. Ammublade-shot, mut sit jo haittaa tästä kautta. Miten suurempaa haittaa tässä tapauksessa? Ne Classmasteri on lähellä. Hyvä. Hyvä, hyvä. Ketä mulla on vielä? Alright. Tässä mulla on vähän semmonen kutina, että te ootte juoksemassa tuonne yläkulmaan. Jotkut voi olla, jotkut ei.
Miksi mun on itse asiassa heitettävä sut tuonne toiselle puolelle? Pelkää sun HP:n perusteella. Kahdeksan on ollut. Mun aika nähtävä, minne me olemme liikkumassa. Se tiikaa damagee toistaiseksi. No, kautta me enää mene. Okei, te menette alas. Alas. Ja ylös. Alas. Noin kyllä pysäytettävä ennen kuin ne pääsee tarpeeksi pitkälle. I am fine. Am I not? Yeah, you are, yeah, you are. Se 70 se on ihan fine mulle. Hyvä, älä iske kritikaliin. Advanced CEO, hyvä. Nyt on pakko tiputtaa. Jotenka mun olisi pitänyt tehdä näin. Ota kaikki mitä pystyy. Kiitti hapi tuosta Instant Transmissionista. Voit mä tohon.
We need to crush them all. Close enough. I'll never back down. Hyvä. Te varmaan mette karkuun muutenkin, mutta sä isket nollaa sun. Fine. Give it my all. Ja. Sä blokkaat reitin tuo. Sulla ei mitään. Come on it. Tää toki voi mitään muuta kautta. What should I do? Itse asiassa kutsu tuohon laajemmaksi. Stay focused. Sitten sinne. Here goes. Gambit. Nice. Your trouble. This is our chance. What's done is done. Energy drop beam. Bomba darts break short beam. Go ahead. Not so fast. Not so fast. Yeah, papa, assist you. Thank you. Pelkin nurinkurista antaa Dark Mageilla healia, mut hei. Kun mä yritän saada sulle, se on yhden kierroksen pääs, hyvä. Joo, te liikutte tohon, sä jää tohon kusettuna, okei. Okay. Haa, sä iskit dimaan nyt. Jatka iskemistä dimaan. Tarkoitan siis, että... No et kyllä iskikään dimaa. Kun sä iskit tohon enemmän damagea. Nyt sä voit käyttää vihdoin viimein Levin Swordi. Odota siihen. Jos mä otan sulta aseen pois... Sä isket dimaa. Hyvä. Sä isket dimaa. Ready. Rallyin. Ei rallin, anteeksi. Ah!
Is that all? Can't hold me back. Goddess Ring oli tuossa pieles, hyvä. Reposition, ei. Ja siihen... Wait. Toi on se, joka pitää pysäyttää, sen mä ehdin pysäyttää. Sun on Shofi, sun Swap. Ei tarvi attackia, assist. My thanks. Sitten mulla on jäljellä... Combat Arts. Vihdoin meidän kritikaaliin. Paljon tekee. Se oli nähti slow kill ja se oli... You said it, Anya. Sait Master Thief. I've mastered that. Ja sit sä sait level 20. Impressive form. That's one more stronghold taken, and one more escape route blocked. There are still some strongholds left. Professor, which should we go for first? No, meillä on kaksi tällä hetkellä, niin me ollaan menty kimppuun. Attack Nosferatu, ota tuosta toi. Can't afford to lose. Magic staff, nice. Attack. Joo. Sieltä tuli sun critical, ehkä nyt vähän tulee... Speed upii tänne suuntaan. Another win. Looking good. Toi on gate. Mä luulen, toi on vaan seinä. Aa. No, kato sen suoriin, niin sit... Shusla! Se jää tiukalle, se jää tiukalle. Okei, vielä. Vielä yksi. Tarkoittaa en. Show. Nyt se riittyy, hyvä. Saan vielä sut kiinni ennen kuin sä pääsit karkaamaan. That is that. Skill level up. Defense. The glory of progress. Short spear. Hyvä. Sä teet 4 damagea. Olis kyllä tappanut ilman tätä armoslayeria. No.
rallying. Quite helpful. Odota rauhas. Ja sä jatkat. No, hyvä. Ja siis meillä on vielä te täällä. Tornilla saat ton kiinni. Kaks kritit oli tornilla putkeen, nice. I'm happy, I'm happy. Next time bring your friends. Sitten sun ei tarvi käyttää Nosferatua, voit käyttää Cutting Gale, why not? Voi siin. What's done is done. Ja nyt ihan vaan, koska sä pystytkö mä ton avaamaan? Door. Näinhän se onnistuu, että toi doori ei avaudu. Joo, ei, koska se on kartan ulkopuolella. Nice. Ja sä voit jatkaa tota. Hyvä. I must steal myself. Sä haluut ton kippuun mennä. Siinä on kyllä itse asiassa ihan mielenkiintoinen pointti. Itse sylpäys on niin toi, että toi meni ohi. Assist. Heal riittää. You saved me. Tässä tapauksessa tää voi olla tarpeeksi. You're a big help. Ja siinä mielessä sitten myös. Jää odottaa tohon ja jää odottaa tohon. Te voitte tulla lähemmäksi, jos nyt sillä. Jaa. Ashee. Huuu. Koota mulle selviä, riittääks tää sulle. Se ei ollutkin nyt yhtäisin, mitä mä kaipasin. Yeah.
Nos olisi pitänyt olla resistance, eikä... Saw that coming! Yeah. Hyvä, nyt sekin masteroi. Nice. All that work paid off. Alright, ensinnäkin tap, assist, recover. I owe you one. Hey, open up. Okei, mitäs näistä tarkemmin? Yhdeksän toista. Attack speedi laskee ja avo laskee, että sillä ei mene. Okei. Sulla ei nyrkkiä tarpeeksi. No tässä tapauksessa siis. Units. Ah niin, kun mä en näe tässä kuitenkaan. Adjust. Adjuntantti. Eikä mä en näe, mikä hapilla on tuolla odottamassa yhden pisteen päästä. Okei, sä oot painnut ja ton kans. Sä tiputat ton, hyvä. I must stay focused. Ah, toi kiireis, okei. Okay. On tärkeä. Hyvä. 23, hyvä. Ihan ok level. Resistance. Another escape route blocked. We're nearly done. Take out those thieves and capture that last stronghold. Sitä mä yritän, sitä mä yritän. Kompataat, reposition, noin. Jää vaikka tohon. Niin sä voit sitten hoitaa ton. Pois. Fighting is what I do. Hyvä. Assist, recover. Yeah. Oh, lovely. Kahdeksi. Such power dwells within. Gotta use your head sometimes. Nyt se meni ohi onneksi. Nyt se meni ohi onneksi.
Hyvä. Sitten. No joo, assist. Recover. Why not? Thank you. Trade. Koska nyt vihdoin, ei, kun se on konvoi. Levin sword take. Vihdoin viimein sä pystyt ottaa ton käyttöön. A training sword score. Items. Equip. Pystyt liikkuu todennäköisesti tohon näistä. Kato, kun mä olin... Tois voinut liikkuu tohon asti. Tohon asti. Eikä ton pusi... Eikä toi seuraava... Ton seuraavan pusikon alla. Hyvä. Konvoi. Trade. Okei, okay, tää riittää mulle. I'm on it. Dance. Dance for flame. Dance for flame. Why, thank you. Saatte vähän supporttia sitäkin kautta kans. Stay focused. I owe you. Ready. Good idea. I'll cut through. I'll give it my all. No, 25% pidän. Toivottavasti se ei. Koska Levinillä... Tietikistä. Ja Levini osuu tuostakin asti. Sen takia mä tuon sut lähemmäksi nyt aluksi. No, sä sait sen levelin kuitenkin. Is this a joke? Well, a little bit. Well, let's hope not huge. Let's hope not huge. I'll crush them all. No, sen vaan hengailet. Ai ai! Sä... No... Here goes! 12. Dance on niin vahva, toi dance on niin vahva. Ja ei, sä et pysty käydä tossa repositioniin, mä katon ton väärin. Miks mä liikutin sut sitten tohon? No tää liikuttaa sut tohon. I'll crush them all. Tossa mä pystyn käyttää repositioniin, toi on se sama missä Ashe oli. I'm on it. Kertaalleen, damn.
Yeah. Keep up on swing. Good idea. Good idea. Keep up on swing on it. Good idea. Ready. Combat reposition. Oh, mukana. I'll cut through. Sä voit hengailla tossa. I'll give it my all. Sä et kuitenkaan. Hyvä. Sitten jos sä pystyt. well, you finished the war. Se toimii tästä tapauksessa hyvin. Just let me at him. Se oli mielenkiintoinen. As expected. That's the last of them. Great work, everyone. Thieves everywhere. I can't believe this is what the world is coming to. At least we've restored the peace here, even if it's only for a little while. You defeated all thieves. Extra bullion, hyvä. Longbow. Sekin on hyvä palki. Talisman. Mole. No siis kaikki noi pitäis mennä konvoihin, mut... 12 kierrosta. Catherine Bay Forgottenissa, kuin... Congratulations siitä. Mä luulen, että se oli Sylvaini. Mä oikeesti luulin Sylvainiin, mutta ei nähtävästi se Catherine vei niin paljon lopputappoja. No, mutta mulle kohta selvii sitten, kuinka nätti tää section on. Mutta ei tälleen niinku, tää on semmonen niinku kiva sillä, että nähtävästi tässä on tärkeetä just, että noi strongholdeihin hyökkää niihin, ja aikanaan tuossa keskeltä lähtee sitten karkuun, ja ne ei iske, ne lähtee oikeasti karkuun. Et periaatteessa pitää vaan blokata, että ne ei lähde karkuun, jotta saa sen kaikki tavarat, mitä tuossa on, ja yllättävän paljon tuosta sai tavaraa, ne oli kaikki hyviä nättei tavaraa. Ja täällä on hyvä lähteä. Reong increased. Mut joo, katsotaan, mitä sitten tää Paralogi tarjoaa mulle lopussa. No mä dikkasin tästä, Tämä oli semmonen kevyt treeni puolelta varsinkin. Galtier Knights! Professor, thank you for your help. We drove off the thieves and got a reward from my father. Job well done, eh? Although, I don't know how to feel about this particular reward. I guess that's why my father tasked me with this mission. He wanted me to prove myself worthy of this relic. This weapon, the Lance of Ruin, it killed my brother. And now it's mine. Not remotely. I bear the crest of Gautier. The same crest my brother wished for his whole life, but never came to possess. I suppose I am. Miquelon hated me from the moment he found out I had a crest and he didn't. He was selfish and egotistical. I know it's not right to say bad things about the dead, but he earned it. Even now, I'm still cleaning up his messes. I have to wonder though, what if it was the other way around? If he had the crest and I didn't, would I be the one my father thought was worth forgetting? Or would my fate have been wholly unlike his? You're probably right, Professor. It's not like me, is it? I don't pray much, but I think I'm going to pray for those who lost their lives to the thieves tonight, and for all of us. I'm afraid there are more days like these coming our way. Fargus has always been a cold place, never very well to do. Until about 10 years ago, our region was a battlefield for the people of the Sreng region to the north. And after the late king fell, the whole kingdom became unstable. So, it's no real surprise that more and more people are resorting to thievery, just to survive. And there are those rumors of the current regent being too busy chasing the ladies to bother with governing. Don't worry, I get the irony. The whole damn kingdom is in decline because of nonsense like that.
I'm hoping once we get Dimitri on the throne, everything will get better. Anyway, I'll leave it up to you to decide how you want to use our reward. Including the Lance of Ruin. I know I can trust you with it until you think I'm ready. And Professor, if I could, I'd still like to buy you a meal sometime. No, I'm just asking a friend to hang out, that's all. Again, though, thank you for everything, Professor. I couldn't have done it alone. Ja toi on lopulta se paras palkinto, mitä tässä paralogista pystyy saamaan. Eikä nyt vihdoin viimein Lance in Ruin, se joka tuhosi Miklanin, se joka opetti meidät mustas tornis, miten demonic beastit muualle toimii, niin nyt se on meidän käytös. Ja mä otan sen hyötyä käyttöön jossain välissä. Mä luotan sun Sylven kohtapuolista, tanssit itses. Your dances were worth it. Sillä mennään. Sillä. Ihan mun pitää laittaa se konvoihin. No mä laitan se konvoihin muutenkin, mutta talismanin kautta. Ja nyt pimeyteen.